Moi Veera. Moi. Mitäs sä teet? Tässä oikoluen vielä meidän viimeisintä blogitekstiä. Niin mitä sun tehtäviin kuuluu? Mä hoidan arkipäivän viestintää, eli esimerkiksi tiedotusta ja somea, ja sit mä keskityn meidän viestinnän kehittämiseen tulostavoitteiden ja vaikuttavuuden näkökulmasta. Etkö sä valmistu äikän opeksi? Mikä sai sut tulee tänne viestintähommiin? Joo, mun pääaine on suomen kieli, mutta viestintäpuolen jutut on kiinnostanut koko opintojen ajan myös, joten sit mä päätin viime kesänä hakea tänne harjoitteluun ja tässä sitä ollaan. Okei, mitä oppeja sä sait sieltä harjoittelusta? Tosi hankala tiivistää, mutta mä oon ehkä oppinut kokonaisuutena, että miten tämmösen isomman organisaation viestintä pyörii. Nyt nopeita vastauksia. Etätyö vai lähityö? Etätyö, koska Kuopiosta olisi aika hankala tulla töihin joka päivä tänne Kajaaniin. Kuvauspäivä vai peruspäivä? Varmaan kuvauspäivä, koska sillä on aina tosi ihania kohtaamisia ja seikkailuita. Kahvitauko vai lounastauko? Lounastauko, silloin kerkee käyttää koirat lenkillä. Palaveri livenä vai Teamsissa? Livenä. Instagram-postaus vai blogiteksti? Ehkä Instagram-postaus. Olisitko halunnut teetä tai kahvia? En mä tarvi. Ja. Mikä on työssä mielenkiintoisinta? Vitsit, miten vaikee. Mutta varmaan se, että mä pääsen niin monipuolisesti tekemään yhteistyötä asiantuntijoiden kanssa, niin sit mä näen koko ELY-keskuksen kenttää koko ajan. Miltä sun tulevaisuus töiden osalta näyttää? No, tällä hetkellä oikein hyvältä, koska mulla on tätä pestiä sen verran vielä jäljellä, ettei tarvi murehtia. Mikä on ollut tähän mennessä sun paras työpäivä? Toikin on hirmu vaikee, mutta ehkä ekana tulee mieleen alkuvuoden sairaalakouluvierailu. Mun pitäisi mennä kokoukseen. Toi sun työpäivä kuulosti tosi kivalta, mut joo, mä päästän sut kokoustaan. Jees, moi moi!